Helsinki-Tallinna-tunneli noin 16 miljardia, Jäämeren rata noin 3 miljardia sekä Merenkurkun kiinteä yhteys 3-5 miljardia. Viime vuosina Suomessa on ollut esillä useampia miljardiluokan logistiikkahankkeita, jotka kaikki tähtäävät maan logistisen aseman parantamiseen sekä taloudelliseen kasvuun. Millaisia innovaatioita Nordic Connectoriksi tai Nordic Connectoriksi nimetyn Merenkurkun kiinteän yhteyden takana on? Ja voisiko yhteys olla ratkaisu teollisuuden elinvoiman ja Suomen talouden kohentamiseksi? Entä miksi isot rakennusinvestoinnit ja logistiikkainvestoinnit näyttää aina kaatuvan alkuhuuman jälkeen selvityksiin esimerkiksi ympäristövaikutuksista? Tervetuloa Vaasa Innovation Centerin tiedekanavalle. Suomen kansantalous on ollut stagnaatiossa viimeiset 15 vuotta ja nyt se sakkaa. Pääasiallisia syitä on kaksi: teollisuuden kilpailijamaita korkeammat logistiikkakustannukset sekä ympäristöbyrokraattiset valtarakenteet. Näin kirjoittaa tekniikan tohtori Esa Eranti. Eranti on muun muassa arktisen merirakentamisen erityisasiantuntija ja ollut mukana useissa suurissa kansainvälisissä investointihankkeissa. Eranti on myös tehnyt esiselvityksiä kiinteästä, silloista ja pengerteistä koostuvasta yhteydestä Vaasasta Uumajaan yhdessä logistiikka-asiantuntija Antti Talvitien kanssa. No, meillä on hyvät luontaiset edellytykset. Meillä on matalat vedet, hyvät pohjat ja lyhyet välimatkat. Meillähän on kiinteän yhteyden avulla syntymässä mahtava teollisuusklusteri Suomen ja Ruotsin teollisuuden ydinalueelle, ja tässä on tarpeeksi kriittistä massaa kansainväliseen kilpailuun. Lisäksi tällaisella yhteydellä on huomattavaa geopoliittista, puolustuspoliittista ja merkitystä, ja lisäksi sillä on merkitystä huoltovarmuuden kannalta. Selvitysten mukaan kiinteä yhteys on mahdollista suunnitella ja rakentaa jopa 5 vuodessa. Pituutta maiden väliselle yhteydelle tulisi lyhimmillään 60 kilometriä ja rakentamiskustannukset noin 4 miljardia euroa jakaantuisivat Suomen, Ruotsin ja mahdollisesti EUn kesken. Mutta millaisia innovaatioita on Nordic Connector-yhteyden takana ja mihin ne liittyvät? No, ensinnäkin tässä on aivan fantastinen logistinen innovaatio ja läpimurto. Tässähän päästään Atlantilta kaukoitään, mikä on nyt muodostumassa maailmantalouden painopisteeksi. Siihen päästään 2 viikossa, kun laivalla pääsee 6 viikossa. Ja Suomen ja Pohjolan teollisuuden kumppanit on lisääntymässä väärin siellä kaukoidässä. Eli tämä on aivan ratkaisevaa laatua oleva parannus Suomen kilpailukyvyn kannalta. Toinen innovaatio liittyy teolliseen merirakentamiseen. Merellä ei voida olla sään armolla, ei voi tehdä kriittisiä rakennusvaiheita sään armolla. Ja tässä on nyt sellainen rakennustapa, jossa kaikki kriittiset rakennusvaiheet voidaan tehdä vuorokaudessa, eli hallittavassa sääikkunassa. Teräskuoriteknologiaa voidaan käyttää siltalaitureissa, öljylaitureissa, väylämerkeissä, satamissa sekä öljyn- ja kaasunporauslautoilla. Sen perusidea on täyttää lieriömäinen teräskuori rakeisella materiaalilla, jolloin se toimii melkein kuin kiinteä lohko staattista kuormitusta vastaan. Rengasjalusta lisää vakautta kaatumista vastaan ja kuorta voidaan jäykistää suuria paikallisia kuormituksia, kuten jääkuormia vastaan. Tämä rakennustapa on todennettu Tahkoluodon merituotipuiston rakentamisessa, ja tässä olisi nyt mahdollisuus sitten laajentaa tätä läpimurtoa niin, että sillä rupeaa olemaan kansainvälistä kantavuutta. Tätä uutta teknologiaa hyödyntäen pystytään lyömään jopa kiinalaiset nopeudessa ja hinnassa. Meillähän on Suomessa 200 jäänkestävää merirakennetta, mutta tämä on nyt ihan uuden tyyppinen, ja tässä niin kun tulee nämä paikalliset jääolosuhteet sellaiseksi cost saving opportunityksi. Ja tässä suhteessa meillä olisi mahdollisuus laajentaa tätä jääosaamista, jolloin meidän
etu kansainvälisissä markkinoilla paranee edelleen. Esimerkkigrafiikan perusteella vaikutukset ulottuisivat siis laajalle alueelle Suomessa sekä muissa Pohjoismaissa. Mutta entäs epävakaa nykytilanne idässä? Jos haluat rauhaa, valmistaudu sotaan. 80% meidän ulkomaankaupasta kulkee meriteitse ja Itämeri voidaan kriisitilanteessa panna sulkuun. No, tässä tilanteessa tietysti Pohjanlahden satamat ja pohjoinen reitti, niiden merkitys korostuu, mutta kapasiteetti ei riitä ja tällainen kiinteä yhteys olisi aivan ratkaisevaa laatua oleva parannus tähän tilanteeseen. No jos sitten Venäjän kautta kulkeva reitti on edelleen jäässä silloin 5 tai 10 vuoden kuluttua, kun tästä tulee toimiva yhteys. No siinä tapauksessa taas meillä korostuu tämä kiinteä yhteys Ruotsiin. Jostain niitä uusia kavereita täytyy löytyä. Jos kerran nämä kaikki aiemmin luetellut mahdollisuudet ja hyödyt ovat perusteltuja, niin miksei Nordic Connector, merenkurkun kiinteä yhteys, ole korkeammalla investointiprioriteeteissa? Tässä on 2 perussyytä. Toinen on sellainen, että Suomessa edetään edelleen suunnitelmataloudessa, vaikka maailma muuttuu nopeasti. Tätä hanketta ei ole keksitty julkishallinnossa. Toinen syy on aluepolitiikassa. Suomessa muualla ansaatut rahat käytetään voittopuolisesti pääkaupunkiseudulla. Viitataanko tässä nyt sitten tällaisiin isoihin miljardihankkeisiin, kuten esimerkiksi tunnin junaan? Joo, tämä on mielenkiintoinen asia. Hyvin yksinkertaisella ruutupaperin laskelmalla selviää, että jos käytetään realistista kustannusarvioa, 50 vuoden kuoletusaika ja 3% korko, niin veronmaksaja joutuu subventoimaan jokaista 30 junalippua 100 eurolla. Tämä on täysin järjetön hanke ja se kertoo omaa kieltään tästä valtionhallinnon kassakriisistä. Yksityisellä sektorilla tällaiset asiat selvitetään ensin, siis tehdään suunnitelma hyvin karkealla tasolla, tehdään hyvin karkea kustannusarvio ja sitten katsotaan, että mitä rahalla saa. Ja tämä hanke kaatunut jo tähän ensimmäiseen seulaan. Erantia on sitä mieltä, että Suomen talous sakkaa etenkin, koska ympäristöbyrokraattiset valtarakenteet estävät teollisuutta tarttumaan ajassa liikkuviin liiketoimintamahdollisuuksiin. Eli toisin sanoen hidastavat niitä niin paljon, että investoinnit lopulta päätyvätkin Suomen sijaan muualle. Suomi on rakentanut infrastruktuurin, on teollistunut ja on käynyt sotaa edellisen vuosisadan aikana. Ja ei sitä kovin ihmeellisiä ympäristövaikutuksia on näkynyt. Luulisi, kun kuuntelee tätä ympäristöongelmien mittakaavaa, että väki noissa tiheän asustuissa teollisuusmaissa olisi jo katunut kuolleena maa. Nyt täytyy kuitenkin tehdä ero ympäristövaikutusten ja ympäristöbyrokraattisten valtarakenteiden väliltä. Jo 20 vuotta sitten mä ennustin, että Suomen talous tulee sakkaamaan näihin ympäristöbyrokraattisiin valtarakenteisiin. Sen taustalla oli kokemus Kreikasta, jossa ei oikein mikään liikkunut, kun aina tehtiin väärinpäin. Tai jos liikkui, niin siihen liittyi aina jotain mädännystä. No, Kreikkahan sitten meni konkurssiin ja Suomi on nyt niin kuin vähän samalla tiellä. Eli jos me halutaan pitää näistä ympäristöbyrokraattisista valtarakenteista kiinni, niin me samalla tuotaan omat ja lastemme hyvän elämän edellytykset. Toinen vaihtoehto on, että me priorisoidaan asioita ja pannaan asiat suhteeseen. Ja tällä tavalla me voitaisiin palata tällaiseen elinvoimaiseen kansantalouteen. Ympäristöä ja rakentamisen vaikutuksia ei voida ohittaa myöskään Suomen ja Ruotsin välisen Nordic Connector-yhteyden kohdalla,
Yhteys lävistäisi maan kohoamisilmiöstään tunnetun ja isolta osin suojellun Merenkurkun maailmanperintöalueen. Eranti on kuitenkin vahvasti sitä mieltä, että vaikutukset ovat merkittävästi vähäisempiä kuin helposti ajatellaan. No ensinnäkin tämän maailmanperintökohteen perusteena on maannousu ja sen ilmenemisvuodot Fladat ja Kluuvijärvet. No maannousuun se ei vaikuta mitään tämä yhteys ja Fladat ja Kluuvijärvet on tarkoitus kiertää. No sitten on tosiaan luonnonsuojelualueita ja kaavoja ja jos niin kun halutaan miljardeja säästää, niin näitä ei voi kiertää. Mutta sitten täytyy katsoa, että onhan näitä teitä luonnonsuojelualueilla. Ja tässä on kysymys noin 1-2 neliökilometrin jalanjälkivaikutuksesta ja vähän siitä vaikutuksista paikallisiin virtauksiin. Esimerkiksi Helsingin niemi on tällaisten pengerteiden ja siltojen ympärillä. Ei tässä nyt kovin isoista vaikutuksista ole kysymys, kun ne kohdistuu 1 % Merenkurkun alueesta. Jos tämä asia jätetään byrokraattien varaan, niin varmasti hanke kaatuu. Mutta Suomessa valta kuuluu kansalle ja eduskunnalle. Ja tässä tapauksessa Suomen ja Ruotsin parlamentit sanoo viimeisen sanan tästä hankkeesta. Mitä mieltä itse olet kiinteästä Merenkurkun ylittävästä yhteydestä? Käyttäisitkö sitä? Mitä hyvää se toisi tai mitä ongelmia siinä mahdollisesti voisi olla? Kommentoi videon alle. Ja lisää Big Science-aiheita löydät seuraavista ehdotuksista. Nähdään seuraavassa videossa.